No niin, morjesta kaikille jättäjille, kun tätä uutta virtaa tässä virus pitää kerran Fifaks 1. Ja tänään mennään pelaamaan vähän, avata pakettia tänään ja tänään mulla olisi luvassa muutamia paketteja. Esimerkiksi mulla on tää 92 Footies Player Pick Home, eli kolmatta kertaa. Ja tosiaan mulla on toisella käyttäjä tällä kertaa, koska mä ajattelin, että täällä kuitenkin vielä löytyy jotakin juttuja, joita mä voin ottaa. Ja täällä löytyikin muutaman. Mä saatan myös tän videon aikana, niinku myöhemmin, tehdä myös jotakin SPCtä, miten tää sitten tulee. Ehkä kattoo nytte, mutta tosiaan mun storessa on nyt tällä verran näitä nää kaksi muutama pakettia tuolla klubissa storessa, mutta lähdetään avaamaan nämä tästä ja sitten avataan muitakin playerpickejä tässä videossa. Ja sit ehkä myös mennään mun toiselle käyttäjälle vielä sinne mun millä mä pelon tässä hetken aikaa aika paljon kiinni, joten silläkin saatetaan mennä ehkä. Riippuu nyt, että mun mielestä tulee kyllä tullut mitään uutta, ehkä eipä mennä, en tiedä, katsotaan nytte. Ekasta player pickistä, 82 plus player pickistä, tuli Sergio Roberto. Ja tää toinen pikki nyt toivottavasti tulee jotakin hyvää. Please, anna jotakin hyvää, come on. Nyt jotakin eeppistä ja sieltä tulee, no Jordi Alba, 97. Kyllä tää varmaan vieläkin 100k maksaa. Mä en tosiaan pysty katsoa, koska täällä on transferpäin nyt tällä käyttäjällä, joten ei pysty katsomaan niitä. Ja tosiaan tää nyt on, ei, en mä nyt yleensä tosiaan täällä pelaa, koska no täällä on transferpäin niitä mitä muuta, niin ei pysty. Ja tälle, siis miksi on jotenkin lopettanut niinku laittamassa näitä promo preview paketteja? No en tiedä, mutta avataan tää gold preview paketti ja sitten toi premium gold preview paketti. Niin ne on tässä alta pois ja mitäs täältä oikein tulee? Sieltä ei tule yhtään mitään, joku venäläinen kai. Mä en ole varma, mutta joo, no niin venäläinen se oli. Ja sitten vielä premium gold preview paketti. Ja joo, tosiaan tällä no ei mitään. Okei, niin saatan kyllä ehkä jotakin paketteja tähän videoon vielä laittaa lisäksi ehkä. Kattoo nytte, mutta nämä paketit tosiaan ei olekaan hyvät paketit, mutta miksipä se ei avata nää. Kyllä näissä varmaan voisi tulla jotakin hyvääkin, koska tässä on sen verran hyviä paketteja, eiku siis kortteja paketeissa. Niin kyllä mä uskon, että tulee jonkun verran, mutta tosiaan sori jos toi pleikka hurisee, koska tää on tosiaan tämmönen, tää on vähän huono tää pleikka, niin jotenkin tää yhtäkkiä alkoi hurisee vähän enemmän, mutta no en tiedä, sori nyt susta kyllä häiritsee se, mä nyt laittaa tän mikin tätä herkkyyttä, äänen herkkyyttä, niin pienimmälle mahdolliselle, mutta saattaa kumminkin kuulua tosta taustalla oikeastaan aika kovaakin, koska niin, et se nyt on vähän tämmöstä. Veikkaatko kuitenkin mä teen lisää näitä 82 plus player pickejä, koska näistä tulee hyvin näitä rare pelaajia. Niitä sitten voidaan käyttää niihin. Ja täältä tulee, oi kato Volkaut, no niin, mikä tää on? Mulla ei mitään aina mikä tää kortti on, mut hei, come on. Italia, CM, Locatelli, kyllä, 95 rating, joten tää kyllä on hyvä rating ainakin. Ja joo, Locatelli, onneksi se ei ole myytävä, koska no, tää ei tietenkään voi myydä mitään. Joo, ei mitään, toi Quixelillä tosta noin. Ja sitten mä menin varmaan tästä katsomaan jotakin, jos tuostakin SPCissä jotakin tehtävää. Onko täällä mitään? No ehkä noita 82 plus player pickejä voidaan tää, koska ne on oikeastaan aina, mitä voidaan mun noilla huonoilla kortteilla mun klubissa, niin voidaan tehdä näitä onneksi. Mä teen nyt näitä muutamaa ja tulen sitten takaisin näiden player pickien parissa. Okei, me saatiin vaan 282 plus player pickiä, joten ei saatu paljon. Ja mä veikkaan, että tällä käyttää tulee vielä muutama video ehkä tulemaan tämän Fifan aikana. Tietenkin ensi Fifassa, koska mulla oli varmaan siellä enää transfer banneen, niin tulee sitten taas. Tää tulee olemaan taas mun ykköskäyttäjä, mutta nyt ei pysty. Ja joo. No eikä lähdetään vaan katsomaan 282 plus player pickiä vielä tähän loppuun. Ja ekas tulee Rossi. Okei, no aika hyvä kyllä. Joo, no sitten siellä toinen samanlainen paikka, tai vähän parempikin. Hei, no ei, no, Teemu Pukki, come on. Yes. Siis toi kaksi tosi hyvää player pickiä. Ja tosiaan mä veikkaan, mä tuun ehkä tekemään joku ikon swapsi vielä tosiaan tässä. En mä veikkaan tämmöstä. Ja voidaan hupiksi mennä katsoa tää mun tiimi tosiaan, tää ei muuttunut tietenkään yhtään, kun mä en pelannut, ja tää on näkään vaan, tää on tää muuttunut, kun täällä on vähemmän pelaajia. Hei, hetkinen. Tosiaan tähän tiimi oli, tässä mulla oli Locatelli tässä kohtaa. Eikö mä saa väkkäsin sen. Tää oli muuten tosiaan, jos joku ei siis tiedä, mun se nykyinen käyttäjä silmän pelaa yhtään mitään tämmösiä matseja, mutta tässä oli about mun tiimi silloin kun mä lopetin. Tai mä sain ne bännit. Niin mä lopetin pelaamasta, niin tämmönen se oli. Tai tää oikeastaan tää Locatellin tilalle oli vaan tämä. Mut mitäs muuta tässä oli? Mä en oikein muistanut tällä hetkellä. Tässä oli varmaan joku, mä en oikein muista, tässä on näkään kaksi kauden, Neuer ainakin oli maalissa, mutta
Siis mun, ajatkaa mikä on mun eniten pelatuin pelaaja tästä tiimistä. No se on Davies. Täällä on 808 matsia. Ja se on eniten näistä pelaajista. No Jerillä oli muistaakseni joku 900 matsia, mutta tosiaan mä laitoin sen johonkin SBC:n tai jotain tämmöstä. Mut tota, joo, Davies on näistä pelatuin. Tässä on myös tää Firmino, 2 matsia pelattuna. Ja mut tota, mä varmaan nyt lopetan tän videon tähän, eli tää on tämmönen aika, no en tiedä miten lyhyt tää oli, mut kumminkin, mut tota, tämmönen video tällä kertaa, eli kiitos kun ajattelin, että tykkää, tilata ja kommentoida, ei muuta, nää seuraavien parissa, moikka, moi!